Ison virheen siihen kaatui. Sulta oli aivan järjettömän hyvä taistelu tänään ja koko turnauksessa. Viimeinen vielä pakko kysyä, että mikä siinä oli, oliko sellainen niin kuin ajatus tai niin kuin kommunikaatiokatka puolustajien ja sun välillä vai mitä siinä tapahtui? Siinä toi itse näitä pelaaja pelasi vähän huonosti, siis se tuli sitten maali siitä. Urheilu näytti sitten sen dramaattisemman puolensa, miten villamatsi ja päivämatsi kommentit? No kyllä täytyy olla ylpeä äijästä. Kova työ tehtiin ja aika julmalla tavalla sitten loppui rankkareissa. Mutta tämmöistä urheilu joskus on, että en mä mitään. Jälkeenpäin ajateltuna kahdella jälkeen, kun peli oli 2-0, niin olisiko siinä voinut jotain kolmatta erää tehdä eri tavalla vai kävikö nyt vaan tosiaan näin? No kyllä me kaikki yritettiin siinä tehdä, että ei siinä taiseltiin mikä pystyttiin ja ne sai 2 maalia sitten tehtyä siinä, että tämmöistä joskus on ja sitten jatkoaikakin taistettiin vielä ja rankkareilla, niin se on niin pienestä sitten kiinni, että tämmöistä on. Miten se sun rankkariyritys, niin mitä sä itse koit, mitä siinä tapahtui? Niin kiekko paras aina pitää. Näinhän siinä kävi, mutta näin siinä joskus kävi vaan mitä. Täytyy olla jätkistä tosi ylpeä.